Moikka! Mä oon ollut täällä yötä täällä Wollongongin surf resortissa. Ja tää on tosi lähellä tuota keskustaa, että täältä kävelee noin 4 kilometriä keskustaa. Täältä pystyy myös vuokraamaan pyörän ja se maksaa $5. Tässä on tuossa toisella puolella tietä on läheisin baari, johon voi mennä, että siellä voi pelata biljardia ja juoda ja viettää iltaa ystävien kanssa. Tää on tosi lähellä myös rantaa, eli sä voit lähteä aamulla kävelemään sinne ja siellä on myös semmoisia kivikoita siellä kauempana, niin sä voit mennä sinne. Ja täällä pystyy majoittumaan tämmöisissä pienissä mökeissä. Ja sitten täällä on myös telttoja ja karavaanilla, eli asuntoautolla pystyy kans tulemaan tänne. Ja täällä on myös uima-allas ja 2 pore-allasta. Ja ne on tosi mukavia ja sä pystyt käyttämään niitä joka päivä. Ja eniten täällä majoittuu ehkä just perheitä, mutta joo, tää on tosi viihtyisä paikka.